Mä oon Jani ja tästä alkaa uusi sarja, mikä kertoo erämaassa kalastamisesta ja vaeltamisesta. Tämä videosarja on suunnattu kaikille niille, jotka haluavat päästä erämaahan ja myös niille, jotka ovat siellä jonkin verran kulkeneet, mutta haluaa saada ehkä vähän uusia ajatuksia erämaassa liikkumiseen tai kuulla toisen ihmisen mielipiteen, joka siellä on jonkun verran liikkunut. Tämä ensimmäinen jakso kertoo, mitä kaikkea tämä videosarja tulee sisältämään. Videon lopulla kerron myöskin, mikä on oma historiani vaelluksen ja kalastamisen suhteen erämaassa. Tämä sen takia, jotta voitte sitten arvioida, onko tässä touhussa mitään järkeä, onko tällä tyypillä oikeasti mitään sanottavaa, niin voitte sitten päättää, seuraatteko tätä vai ette seuraa. Nyt vähän asiaa tästä, minkälaisella tavaralla tämä vaellus on tehty. Katsotaan tuosta, lähdetään pienelle kierrokselle, mitä täältä leiriympäristössä löytyy. Tässä videosarjassa puhutaan siis kaikesta, mikä liittyy erämaassa kulkemiseen. Videossa käydään läpi muun muassa erilaisia välineitä, telttoja, sen lisäksi tietysti makuupussit, makuualustat, ruokailuvälineet, rinkat, kengät, kaminat, backcraftit, puukot. Kaikista välineistä, mitä vaan erämaassa voi tarvita, niin niistä yritän tehdä jonkunlaisen jutun. Jees. Aamulla luulin, että reissu on ohi, oli niin pirun kipeä alaselkä. Mut kyllä se tossa, kun rypi tuolla, niin on onneksi vetreentynyt. Tosi raskasta on ollut, mutta... Retkeilyvälineiden lisäksi mä puhun tässä myös retkiruuasta, ruoan määrästä, reittien valinnasta, kevytretkeilystä, turvallisuudesta, reittien suunnittelusta. Kaikki nämä on erittäin tärkeitä asioita, kun liikkuu erämaassa. Hillitön porsas. Sen niemillisempi. Jatke pikku seniori. Retkeilyn lisäksi mä ajattelin tehdä myös juttuja kalastamisesta, koska se on ollut erittäin tärkeä osa niin mun omia reissuja. Aiheena on tietysti erilaiset virveli- ja perhovälineet, tietysti myös erilaiset kalapaikat ja kalastustekniikat saa oman juttunsa, kuten myös parhaat uistimet ja perhot tietenkin. Kalastusvälineet ja erilaiset vieheet ovat hauskoja ja kivoja juttuja, mutta ne ei ole kauhean tärkeitä loppujen lopuksi kalastamisen kannalta. Kalastuksessa on kaikkein tärkeintä, että löytää kaloja, ja sen takia mä alettiin tehdä omat jaksonsa kartan luusta ja kalalle löytämisestä. Tää on hyvä usti siinä mielessä, kun tää lentää ihan tolkuttoman pitkällä. Aina se kalastaminen ei ole vaikeeta. Mä yritän ottaa näissä videossa huomioon erilaiset liikkumistavat. Erämaassahan voi liikkua monella eri tavalla ja erilaisilla välineillä. Ei ole olemassa semmoista yhtä tiettyä oikeaa. Mä jaattelen itse tämän sillä tavalla, että on vaeltajia, sitten on retkeilijöitä ja kalastajia. Ja jokainen näistä ryhmistä hyötyy vähän erilaisista välineistä. Esimerkiksi kalastajan ja vaeltajan tarpeet voi olla hyvin erilaisia. Ja reissusta tulee mielekkäämpää, jos se on se oma tapa otettu huomioon. Vaeltaja tekee yleensä reissuja, missä matkat on pitkiä ja leiri vaihtaa koko ajan paikkaansa. Tiukkaa tekee. Retkeily on taas puolestaan staattisempaa. Siinä leiri ei muuta niin paljon paikkaansa ja tavaraa voi olla enemmän mukana. Kalastaja puolestaan elää näiden kahden ryhmän välimaastossa. Välillä liikutaan paljon ja välillä vähän vähemmän. Kalastajalla on yleensä enemmän tavaraa mukana ja kalastaja on yleensä enemmän kosteuden ääressä kuin nämä muut. Eli kalastaja hyötyy selkeästi erilaisista välineistä kuin vaeltaja tai retkeilijä. Tämmöisiä asioita mä yritän ottaa huomioon näissä videoissa. Sitten vielä tämän sarjan lopuksi ajattelin tehdä vielä omat ohjelmansa jokaisesta erämaasta, jossa olen kulkenut. Videossa tulee erilaisia vinkkejä kaldoavin, vätsärin sekä käsivarren erämaista. Näissä käyn läpi, mistä kannattaa lähteä liikkeelle ja mitä on odotettavissa, kun lähtee tutkimaan näiden erämaiden paikkoja. Suomen erämaiden lisäksi teen videot vielä Ruotsista ja Norjan Finnmarkista.
julkaisutahti näille videolle on epämääräinen, eli mä julkaisen aina, kun saan jotain tehtyä. Tämä johtuu siitä, että kotona on lapsia ja se ajan tekeminen näille videolle ei ihan niin helposti löydy. Olen ajatellut, että mä tekisin näistä ehkä myöskin jonkinlaisen blogiversion, eli nämä samat asiat tulisi tekstinä jonnekin blogiin. En ole varma, toteutuuko tämä, mutta jos se toteutuu, niin siinä on yksi tapa myöskin seurata tätä, jos ei jaksa meikäläisen naamaa katsoa niin paljon. Mutta nyt sitten jokaisen tubettajan lempiäisen, eli minun itseeni. Mitä olen tehnyt ja mikä on mun kokemus valtamisen suhteen? Mä aloitin oman vakavan eräharrastukseni 90-luvun alussa. Ja niin kuin monella muullakin, niin mun ensimmäinen vaellus oli karhun kierros. Se oli ihan kiva vaellus, ei mitenkään ihmeellinen, mutta se oli kuitenkin sen verran hyvä, että se sytytti kipinän, joka ei ole millään mennannut laantoa, eli hulluuden Lappiin ja eräilyyn. Sitten kun mä selvisin karhun kierroksesta, niin seuraava vaellus oli Inarin polku. Niille, jotka ei tiedä, niin Inarin polku lähtee Sevettijärveltä ja menee Kaldoavin läpi tuonne Itä-Norjaan. Ja se on pitkä ja vaativa reitti. Ja se oli ensimmäinen todella raskas vaellus, minkä tein. Ja sen vaelluksen aikana tuli tehtyä varmaan kaikki virheet, mitä pystyy vaelluksen aikana tekemään. Sen jälkeen mä oon suunnallut sitten pääosin omia polkuja pitkin eri puolille Suomen, Ruotsin ja Norjan Lappia. Aluksi mä liikuin paljon Kaldiovissa ja Itä-Finnmarkissa. Reissujen lähtöpaikkana oli monesti Sevettijärvi, Näätämö ja sitten Jänispäältäkin menin kerran Näätämöjön kautta Kaldiovia sieltä Norjaan. Sitten myöskin jonkun verran tuli tehtyä niin päin, että menin Norjasta, kävelin sitten Finnmarkin läpi Kaldoaviin ja tulin sieltä sitten takaisin ihmisten ilmoille. Ja kerran on kävellyt Pulmankijärvellekin. Vätsärissä on myöskin käynyt. Niiden reissujen lähtöpaikka on ollut Kirakkärvi tai Semekurtan poroerotteluaita. Ja myöhemmin sitten, kun mä aloitin liikkumisen myös kumivedellä, niin sitten on mennyt myöskin vesiteitse Inarijärven yli Vätsäriin. Luvun alussa kyllästyin Suomen paikkoihin ja silloin sitten siirtyin liikkumaan Rostonorvalle Ruotsiin. Siinä mä tein reissuja, jotka olivat Kilpisjärveltä tai sitten tuosta Kummanvuopiosta. Mä oon kävellyt Roston alueelle Kummainoa pitkin, Kummanvuopiosta Mönkijoraa pitkin, sitten myöskin mennyt veneellä mallalaivalla Kilpisjärven yli sieltä pohjoispäästä ja kävellyt sieltä sitten Kummainolle ja edelleen Rostolle. Ja kerran olen erehtynyt menemään myöskin lentokoneella pelipaikoille. Myönnettäköön sekin virhe tässä vielä. Näillä Roston reissulla aloitin myöskin videokuvaamisen. Mä kuvasin ensimmäiset videoklipit joskus 2004-2005. Se oli siis aika ennen YouTubea ja tässä on muutama pätkä noista Roston reissulta. Minkälaisissa tunnelmissa siellä ollaan menty? Ulkovaatteet on täysin märkiä, mutta vielä on muut vaatteet kuivin. Tää nähdään kuin kauan. Retkeilyvälinen tärkeys tuli siis tutuksi noilla reissulla. Vaikka välineistä puhuminen on välillä vähän tylsää, niin se on kuitenkin aika tärkeä aihe, koska siellä voi alkaa kurjaakin keli sitten tuolla tunturissa, jos huono tuuri käy. Ensimmäisen varsinaisen pitkän videon mä tein vuonna 2006 Roston reissulta. Se on yksi parhaita reissuja, mitä mä oon ikinä tehnyt sekä vaelluksesti että kalastuksellisesti. Mä ajattelin tässä videossa käyttää jonkun verran hyödykseni noita vanhoja klippejä, jos löytyy semmoista matskua, mitkä vaan sopii tähän, niin niitä tänne tulee. Varmasti tässä tulee sellaista tavaraakin, mitä kukaan ei ole koskaan nähnyt nyt. Katsotaan, mikä se lopputulema sitten on. Luvun loppuun mennessä olin kierrellyt aika paljon erämaita ja silloin mä päätin, että tämä harrastus on varmaan alkaa olla tässä, että tämä touhu on nähty. Että kivet on samanlaisia joka puolella ja suot on samanlaisia, yhtä upottavia synkkiä joka puolella, niin ajattelin, että tämä harrastus on nähty. Mä päätin kuitenkin sit jostain syystä paketoida harrastukseni kansien väliin, kirjan kansien väliin ja tein silloin tämmöisen kirjan kuin Kalastus Tunturijärvillä. Tässä kirjassa on DVD, missä oli mukana ensimmäiset 4 reissua, mitä mä kuvasin. Tämän piti olla tavallaan
tilinpäätös tälle harrastukselle. Vähäksi aikaa siinä kävikin, niin keskityin hetken aikaa musiikin tekemiseen, kunnes sitten retkeilykipinä iski uudestaan sitten jostakin salakavalasti ja päädyin taas uudestaan ryynäämään tuntureiden päälle. Ja nyt ollaan jo avotunturissa, että puusto rupeaa katoamaan pikkuhiljaa ja se on hyvä merkki. Mennään tosta tonne ja isketään teltta pystyyn. Sen verran kuitenkin tapahtui, että halusin tehdä jotain muuta kuin vaeltaa ja hommasin kumiveneen ja liikuin jonkun verran vesitse sitten Inarijärvellä ja sitten laskin myöskin Romma ja Lätäsenon kumiveneellä. Ja jossain vaiheessa sitten kyllästyin kumiveneellä menemiseen, niin menin tein pari reissua suppilaadan kanssa ja sitten kun oli suppilaata ja raha ollut tarpeeksi metsässä, niin tuli siihen tulokseen, että siinä on ehkä järkevämpiäkin laitteita, niin sitten backratsit tuli kuvioon siinä vaiheessa. Mutta nyt on taas monien seikkailujen jälkeen, mä oon taas siinä pisteessä, että onko tämä harrastus taas nähty. Että kylmä ja hikeä ja kärsimystä on ollut erämaassa. Mutta kuitenkin sen verran intoa tähän aiheeseen on, että ajattelin, että olisi kiva tehdä jotain eräilyyn liittyvää. Ja siksi mä tehtelin tehdä tämmöisen videosarjan, missä mä voin itse sitten fiilistellä vähän, mitä mä oon kokenut. Ja toivottavasti tästä on sitten jollekin muullekin iloa. Mutta tämmöistä on suunnilleen tulossa tällä kanavalla. Tämä oli ensimmäinen Erämaa haltuun-sarjan jakso. Toivottavasti ei juttunut kellään murot kurkkuun. Tämmöistä tämä on ja tämmöistä tämä tulee olemaan. Ja seuraavalla kerralla puhutaan vähän lainsäädännöstä. Se on ankea ja tylsä aihe. Väinö, muista joka miehen oikeudet. Hyvä. Mutta jotain pitää kuitenkin tietää ennen kuin säntää sinne metsään sekoilemaan. Niin sen takia myöskin laista pitää puhua. Ei muuta tällä kertaa. Kiitos katsomisesta ja moikka.